On vuosi 1975, ja George Foreman, joka aikoinaan oli planeetan pelätyin raskassarjalainen, ei ole enää sama mies kuin 12 kuukautta sitten. Hänen murskaavan tyrmäystappionsa jälkeen Muhammad Alille yhdessä raskassarjan historian ikonisimmista otteluista, Rumble in the Jungleissa. Seurannut masennus oli musertava. George Foreman ei menettänyt sinä yönä vain raskaan sarjan maailmanmestaruutta. Hänen omien sanojensa mukaan hän menetti myös itsensä miehenä. Mutta nyt, kun hänen itseluottamuksensa oli pohjalukemissa ja hänen maineensa kaipasi kipeästi uudelleen rakennusta, George Foremanille tuli mieleen yksi nyrkkeilyn historian oudoimmista ideoista. Hän kohtaisi 5 ammattilaisnyrkkeilijää. Yhdessä illassa Muhammad Ali kommentaattorina ja yleisön ollessa kaikkea muuta kuin hänen puolellaan, siitä illasta tuli sellainen, joka muistettaisiin vielä vuosienkin päästä. Ennen kuin hulluus alkoi, oli hyvä ymmärtää tarkalleen, keitä vastaan George Foreman oli otellut. Kyse ei ollut helpoista vastustajista, jotka olisi valittu vain hänen tilastojensa kaunistamiseksi. Jokaisella heistä oli ammattilaisura ja pätevä syy tulla otetuksi vakavasti. Ensimmäinen oli Alonzo Johnson, entinen nuoren Muhammad Alin vastustaja, joka oli ollut 3 vuotta poissa ammattilaiskehästä, mutta jolla oli yhä kokeneen raskaansarjalaisen kokemus. Toinen oli Jerry Judge, kova iskuinen nyrkkeilijä, joka oli jo tyrmännyt vahvan haastajan Chuck Webnerin ja kestänyt täyden ajan nousevaa raskaansarjalaislupausta Larry Holmesia vastaan. Kolmas oli Terry Daniels, mies, joka oli jakanut kehän parhaimmillaan olleen Joe Frazierin sekä yhä vaarallisen Cleveland Williamsin kanssa. Jo pelkästään se asetti hänet eri kategoriaan kuin tavalliset vastustajat. Neljäs oli Charlie Polite, jolla oli epäonninen kunnia olla jo nuoremman George Foremanin uhri. Ja viimeisenä, säästetty loppuun, saapui kaikista vaarallisin, Boone Kirkman. Mies, joka oli voittanut entisen raskaansarjan mestarin Jimmy Ellisin taistelussa, joka ratkesi hajatuomiolla. Suunnittelipa Foreman sitä tai ei, hän oli säästänyt kovimman koitoksensa hetkeen, jolloin olisi kaikkein uupuneimmillaan. 26. huhtikuuta 1975 koitti ilta, ja Muhammad Alin katsellessa eturivistä George Foreman astui kehään näyttääkseen, että hän oli yhä tappokone. Ensimmäinen 5 nyrkkeilijästä, Alonzo Johnson, asettuu kehän keskelle pelätyimmän raskassarjalaisen eteen. Ja ottelu alkaa. Yllättyneenä siitä, kuinka hyvin hän liikkui, Foreman oli lähes tunnistamaton verrattuna siihen paikallaan seisovaan tuhoajaan, jota maailma oli oppinut pelkäämään. Ali, joka seurasi eturivistä, ei voinut vastustaa kiusausta. Pidä vähän hauskaa. Noustuaan hitaasti ylös, Johnson oli pian taas kanveesissa. Kahden erän aikana Johnson oli kaatunut 3 kertaa, ja tuomari oli nähnyt tarpeeksi. 5 ensimmäinen oli ohi, 1 vähemmän. Jäljellä on 4. Seuraava kehään noussut oli Jerry Judge, ja Foreman oli jo ilmoittanut aikovansa tyrmätä Judgein ensimmäisessä erässä.
Judge pakotti Foremanin taistelemaan jokaisesta tuumasta, mutta lopulta Foreman ajoi hänet nurkkaan, ja kun hän osui Judgeen puhtaalla oikealla, Judge kaatui suoraan naamalleen. Hän nousi ylös ennen kuin tuomarin luku ehti loppua, mutta ottelu oli nopeasti karkaamassa häneltä, ja kun Foreman hyökkäsi uudelleen toisen erän aikana, tuomari puuttui peliin ja keskeytti ottelun. Heti ottelun keskeyttämisen jälkeen jännite purkautuu kehällä ja Foreman sekä Jerry Judge alkavat vaihtaa iskuja. Kun molemmat nyrkkeilijät on saatu erotettua ja tunnelma on viimein rauhoittunut, Terry Daniels astuu kehään seuraavana vastustajana ja illan kolmas ottelu on alkamassa. Daniels, kestävä ja täynnä energiaa, yritti väsyttää suurta raskaansarjalaista, mutta Foreman, joka oli yhä raivoissaan yhteenotostaan Judgen kanssa, alkoi heti iskeä, ja voimakas vasen suora ensimmäisessä erässä kaatoi Danielsin kanveesiin. Foreman keskeyttää ottelun kiistanalaisesti, ja tämä paljon puhuttu päätös käynnistää välittömästi uuden kahakan, illan toisen. Ali, joka seurasi teurastuksen etenemistä, nautti tilanteesta suuresti. Charlie Polite oli 4., joka nousi kehään, ja siinä vaiheessa Foremanin väsymyksen merkit olivat mahdottomia sivuuttaa. Huomattuaan Big Georgein väsymyksen, Ali, joka ei koskaan jättänyt tilaisuutta käyttämättä, alkoi huutaa ohjeita Politelle kehän laidalta. Ja hetken aikaa Polite todella kuunteli häntä.
Vaikka hän taisteli tärisevin jaloin ja löi Politen kanveesiin 3. erässä, Foreman kesti helposti loppukelloon asti, mutta hänen kestävyytensä joutui koetukselle tavalla, jota kukaan ei ollut osannut odottaa illan alussa. Boone Kirkman oli 5 paras nyrkkeilijä. Hän oli virkeämpi, ketterämpi ja oli kohtaamassa jo uupuneen Foremanin, joka oli valmis viimeiseen tanssiin. Uupuneena, raskain jaloin ja liikkuen pelkän ylpeyden ja raivon voimalla, Foreman käyttää viimeiset voimansa ja löytää sisältään jotakin. Jotain raakaa ja villiä, jota monet uskovat, ettei koskaan enää nähty. Foreman kaatoi Kirkmanin ensimmäisessä erässä ja selvisi todellisesta säikähdyksestä keskierissä, kun Kirkman iski häneen iskun, joka vei Foremanin äärirajoille. Kun ottelu eteni viimeisiin eriinsä, Foreman syyti kaiken, mitä hänellä oli jäljellä, edessään olevaan vastustajaan, kunnes Kirkman horjui. Hän horjui kehän ympäri yrittäen selviytyä. Kiitos! Kun viimeinen kello soi, George Foreman oli saavuttanut jotain, mitä pidettiin mahdottomana. Selviytyä yöstä, jolloin hän kohtasi 5 ammattilaisraskaan sarjan nyrkkeilijää, kaataen jokaisen vastustajansa ja tyrmäten heistä 2. Se oli kaoottinen ja kiistanalainen ilta, mutta se osoitti, että George Foremanissa oli jotain aitoa. Mies, jota oli nöyryytetty julkisesti, joka oli menettänyt kaiken, minkä oli rakentanut, ja joka päätti rakentaa itsensä uudelleen yleisön edessä, joka buuasi hänelle. Muhammad Alin nauraessa kehän laidalla.